siivonen näköinen, tyylikäs, nuori mies. Kitara selässä, kiva pilkku silmäkulmassa, hymy huulilla. Ja kuka hän on? Hän on Elias, joka on tulossa Pelastusarmeijan musiikkijuhlaan. Vau! Wow. Mä uskon, että mä saan olla semmoisessa tilanteessa, jossa moni muu haluaisi olla. Musta tuntuu, että tässäkin salissa on vähän pienempiä ja suuria ihailijoita. Ja tiedän, että ainakin yksi Merima, jolle kirjoitit sen kauniin kortin, hän on täällä ihan sykkyrällä kuuntelemassa sinua. Toivon, että sun maailma voisi olla avoin. Että siellä olisi tilaa unelille ja uusille asioille. Toivon, että se mitä sä teet, että se on kaunista ja se on sellaista, joka koskettaa ihmisten sydämiä. Meillä ei ole tänä iltana antaa sulle kultaa eikä hopeaa, mutta sitä, mitä meillä on, niin sitä me annamme. Me annamme sinulle esirukouksia. Tässä joukossa on monia, jotka rukoilevat sun puolesta. Ja rukouksemme on, että se sydämen vapaus ja sydämen herkkyys, se voisi asua sinussa ja se voisi tuottaa monille ihmisille sellaista toivoa ja iloa ja rohkaisua. Ja kun sä oot tämmöisiä musiikkimiehiä,